Tervetuloa meidän eläkeinfoon. Minä olen Inka Manninen Eläkkeensaajien keskusliitosta Kokemusvoimalla näkyväksi hankkeesta ja tämä on eläketietoisku eläkeasioista. Tervetuloa mukaan. Tosiaan tässä tietoiskussa käydään läpi eläkeläisten etuuksia, vähän palveluita ja uutuuksia siinä ja sitten sivutaan vielä lopuksi hyvinvointia eläkkeellä ja harrastuksista myöskin puhutaan jonkun verran. Eläkkeelle jääminen on iso elämänmuutos monen elämässä. Siinä tapahtuu monta muutosta yhtä aikaa. Sosiaaliset suhteet saattaa muuttua, kaveripiiri ehkä jonkun verran muuttuu, työkaverit jää sinne työpaikalle ja uusia pitäisi löytää. Palvelutkin vähän muuttuu ja muutenkin se vapaa-ajan vaikutus tai merkitys sitten lisääntyy siellä. Ja talousasiat kanssa. Perheiden ja ihmisten taloustilanne myöskin on muutoksessa tässä eläkkeelle jäämisen yhteydessä. Paljon on muutoksia tulossa. Ja aloitetaan niistä eläke-etuuksista ja käydään läpi ihan perusteita meidän eläkejärjestelmästä. Suomessahan on tämä työeläke, joka kertyy työstä ja siihen rinnastettavasta ajasta se pääasiallinen eläkejärjestelmä. Ja sitä hallinnoi useat eläkeyhtiöt, kuten Keva tai Elo ja Veritas Pharma, ja sitten on pienempiäkin eläkekassoja. Työeläkejärjestelmää täydentää kansaneläkejärjestelmä, jota maksaa sitten Kela, ja sitä voi hakea silloin, kun muut eläkkeet on kovin pieniä, tai niitä ei ole ollenkaan. Kela maksaa myös takuueläkettä silloin, kun kaikki muut eläkkeet yhteensä ovat alle tietyn tulorajan. Niin sitten on oikeutettu myös takuueläkkeeseen. Sen lisäksi on muitakin eläkkeitä. Tapaturmaeläkettä esimerkiksi liikennevahingon jälkeen voi saada. Tai sitten on myöskin tämmöisiä vapaaehtoisia eläkkeitä, niin kuin mandatum, vapaaehtoinen eläke, jota joillakin ihmisillä on. Ja jotkut työnantajatkin on joskus muinoin maksanut tämmöistä vapaaehtoista eläkettä työntekijöille. Nykyään se on aika harvinaista. Ja sitten meillä on eläkelajit. Tosiaan äsken katsottiin näitä tässä vaakarivillä tässä taulukossa olevia eläkejärjestelmiä. Niin sitten pystysarakkeissa on nämä eläkelajit, eli iän perusteella maksettavat vanhuuseläkkeet ja työkyvyn perusteella maksettavat eläkkeet. Ja sitten on vielä leskelle ja orvolle maksettavat perhe-eläkkeet. Ja jotta mikään ei olisi yksinkertaista, niin kaikissa näissä lokeroissa on vähän erilaiset kriteerit siitä, että miten näitä eläkkeitä voi saada. Jokaisessa lokerossa on eri kriteerit. Jonkin verran samansuuntaiset, mutta kuitenkin siellä erojakin löytyy. Ja tämä johtuu siitä, että meidän eläkejärjestelmä on kehittynyt pikkuhiljaa ja aina uudenlain päälle on rakennettu uutta ja vähän korjattu vanhaa. Ja varsinkin työeläkejärjestelmä ja kansaneläkejärjestelmä ei aina ihan joka kohdassa ole yhdenmukainen. Jos historia kiinnostaa, niin voi muistella semmoista vanhaa keskiaikaista Syting-sopimusta, jossa sovittiin, että talon vanha isäntäpari sai jäädä sinne taloon ja uusi isäntäpari otti sitten haltuunsa maat ja pellot ja lupasi sitten hoitaa tämän vanhan isäntäparin ja huolehtia heidän elatuksesta. Tämä sopimus hyväksyttiin käräjillä ja se olikin semmoinen ensimmäinen sukupolvien välinen sopimus, mikä on käräjien vahvistama sopimus. Ja sitten siitä saattoi saada vähän runtua, jos ei sitä noudattanut sitten tämä nuori pari. 1800-luvun aikana syntyi sitten tämä virkamieskunta tänne Pohjoismaihin, kasvoi valtion koko ja virkamiesten määrä lisääntyi merkittävästi. Ja silloin syntyi sellainen ajatus siitä, että oikeus eläkkeeseen on elatuksen luonteinen korvaus virkamiehen koko työvoiman asettamisesta valtion käytettäväksi. Ja sille pohjalle on sitten työeläkejärjestelmää ja kansaneläkejärjestelmää myöskin osittain rakennettu. Sotien jälkeen oikeastaan tämä meidän työeläkejärjestelmä lähti todenteolle kehitykseen ja sitä ennen oli pikkasen aikaa semmoista matalalentoa. Ymmärrettävästi sotien aikana ei hirveästi kehittynyt nämä järjestelmät. Ensimmäinen eläkelaki oli merimiesten eläkelaki vuonna 1956.
Ja sen jälkeen sitten nopeassa tahdissa kansaneläkettä kehitettiin ja tuli myöskin nämä TELit ja LELit, eli työeläkelaki ja sitten lyhytaikaisten työsuhteiden eläkelaki tuossa ihan 60-luvun alussa. Ja sitten kansaneläkehän oli ennen vanhaa semmoinen kaksiosainen, eli siellä oli pohjaosa, jota maksettiin kaikille, ja sitten semmoinen lisäosa, joka oli työeläkevähenteinen. Osa vanhasta kansasta vielä tänäkin päivänä muistaa sen hetken, kun se pohjaosa poistettiin vuonna 1997. Kansaneläkkeestä tuli kokonaan työeläkevähenteinen, eli jokainen euro työeläkettä vähentää kansaneläkemäärää. Ja tässä seuraavassa kalvossa nähdään sitten tarkemmin, mikä on sen työeläkkeen ja kansaneläkkeen suhteet. Eli kun työeläke nousee, niin kansaneläke sitä mukaan sitten vähenee. Niin, että tuossa kohtaa kansaneläke jää kokonaan sitten nollille. Täällä on 2 euromäärää. Tuo ylempi on yksin asuvan euromäärä ja alempi on puolison kanssa asuvan euromäärä. Eli jos työeläke on yli tämän rajan, niin kansaneläke putoaa sitten nollille. Takuueläkkeen määrä näkyy tuossa. Tästä taulukosta näkee sen, että miten Suomessa asuvien eläkkeet suhteutuu toisiinsa. Eli jos kiinnostelee katsoa sitä, että mikä se oma eläkkeen määrä mahdollisesti on suhteessa muihin, niin sehän näkyy tässä. Tässä näkee se, että suurin osa meidän eläkeläisistä saa hyvinkin alle 2 tonnin eläkkeitä ja aika harva sitten yli 3 tonnin eläkettä. Se, mikä tässä huomaa kanssa sen, että isojen eläkkeiden osuus on tuolla miesten puolella merkittävästi isompi kuin naisten puolella. Se on aika iso palkki toi verrattuna tähän naisten puolen palkkiin. Miten se työeläke sitten lasketaan? No siis sen saa helpommin selväksi tuolta työeläke.fi-sivulta, eli siellä näkyy se oma työeläkekertymä. Ja sieltä löytyy myös se, että mikä on se oma työeläkelaitos, kun se vaihtelee vähän. Yleensä se on se, mihin se viimeisin työnantaja on vakuuttanut työntekijänsä. Yksinkertaisesti työeläke lasketaan siten, että otetaan vaikka vuoden 1996 palkat ja ansiot ja tarkistetaan se palkkakertoimella. Eli sitä ansiota nostetaan niin kuin tämän vuoden tasolle. Se kerrotaan tuolla karttumaprosentilla. Siitä lasketaan sitten kuukausikohtainen eläke ja tämä vielä sitten kerrotaan elinaikakertoimella. Ja sitten saadaan se eläke per kuukausi. Ja tämä sama laskelma tehdään sitten jokaiselle kalenterivuodelle ja siitä tulee sitten kokonaistyöeläkkeen se kuukausimäärä selville. Tuo karttumaprosenttihan on ollut välillä joku muukin kuin tuo 1,5. Sen takia tämä on varsin yksinkertaisesti ja lisäksi joistakin sosiaalituksista voi myöskin saada työeläkettä. Mutta pääsääntö on nyt tämä. Muutamia työeläketermejä. Tosiaan palkkakerroin on sellainen luku, mikä vaikuttaa silloin, kun tehdään uusia eläkkeitä, lasketaan. Eli sen tarkoitus on vähän ehkäistä sitä, että inflaatio ei syö niitä eläkekarttumia kokonaan. Työeläkekerroin on se kerroin, millä korotetaan maksussa olevia eläkkeitä aina vuoden alussa. Joskus se voisi myöskin olla negatiivinen, eli silloin se voisi laskea, mutta sellaista tilannetta ei ole vielä ollut, ja toivottavasti ei tulekaan. Etuoikeutettu karttuma työeläkepuolella tarkoittaa sitä, että ihan kaikkea työeläkkeen määrää ei huomioida siellä Kelan kansaneläkkeen puolella, kun lasketaan sitä kansaneläkkeen määrää. Tämmöisiä on esimerkiksi se, että jos hoitaa omaa lasta kotona ja siitä kertyy työeläkettä, niin sitä osuutta ei huomioida. Ja palkattomalta ajalta voisi tosiaan saada tiettyjen etuuksien perusteella myöskin. Elinaikakerroin tarkoittaa sitä, että kun ihmisen eläkkeellä oloaika lisääntyy, kun ihmiset elää yhä pidempään, niin tuli tarve sitten
jakaa sitä eläkettä pidemmälle ajalle. Ja se tehdään tämän elinaikakertoimen avulla. Se on semmoinen laskennallinen suhde, joka sitten vaikuttaa näihin uusiin eläkkeisiin. Tavoite-eläkeikä näkyy tuossa vähän ajan päästä tuollaisessa taulukossa. On se ikä, mihin mennessä tämä lykkäyskorotus on korottanut eläkettä yhtä paljon kuin elinaikakertoin sitä leikkaa. Tämä hahmottuu vähän myöhemmin tuossa myöhemmässä taulukossa. Kansaneläkkeen puolella on myöskin ihan selvä laskukaava. Joskus tuntuu, että ne Kelan laskelmat on vähän hämäriä, mutta kyllä se on ihan laissa oleva kaava, miten se lasketaan. Ja tässä kannattaa tosiaan ottaa huomioon se, että tämä huomioitava työeläke on se määrä, mikä otetaan huomioon, eikä se bruttomäärä, mikä sieltä tulee. Ilman sitä ei tule oikeutettua karttumaa. Ja myös ulkomailla asuminen vaikuttaa kansaneläkkeen määrään vähentävästi. Tästä me nähdään sitten näitä ikärajoja vanhuuseläkkeen osalta. Eli tässä tumman sinisellä pohjalla on kansaneläkkeen ikärajat ja turkoosilla on nämä työeläkkeen ikärajat. Varhennetut tarkoittaa sitä, että se eläkkeen määrä on pysyvästi pienempi. Se pienennys on 0,4% per kuukausi, millä sen ottaa ennen sitä eläkeikää sen eläkkeen. Ja kansaneläkepuolella tuo varhennettu vanhuuseläke ei ole enää mahdollista 62 vuoden jälkeen syntyneille ollenkaan. Työeläkkeen osittain varhennettu vanhuuseläke, se on hyvin yleinen eläke tällä hetkellä. Oikeastaan suurin osa eläkkeelle jäävistä sen kautta jää eläkkeelle. Tarkoittaa sitä, että tässä iässä voi ottaa maksuun 25 tai 50% sitä kertyneestä eläkkeestä. Ja siihen myöskin lasketaan sitä vanhennusvähennystä sitten mukaan. Ja se on mahdollista näissä iässä tai tässä iässä. Ja alin vanhuuseläkeikä tarkoittaa sitä, että silloin sen työeläkkeen voi ottaa maksun ilman mitään vanhennusvähennyksiä. Tavoite-eläkeikä tarkoittaa sitä, että kun sen jälkeen, jos ei ota eläkettä maksuun tässä alimmassa vanhuuseläkeiässä, niin siihen lasketaan semmoista lykkäyskorotusta. Eli silloin se on vähän suurempi se eläke. Jokaiselta kuukaudelta lasketaan lykkäyskorotusta. Ja jos on näin pitkään työssä ilman, että nostaa eläkkeen maksuun ollenkaan, niin se elinaikakertoimen vaikutus on hävinnyt sen lykkäyskorotuksen ansiosta. Yläikäraja tarkoittaa sitä, että siihen asti kertyy uutta eläkettä työstä. Eli vanhuuseläkkeellähän saa tehdä työtä niin paljon kuin haluaa, niin tähän ikään asti kertyy uutta eläkettä vanhuuseläkkeen ohella. Sitten minulla on muutama esimerkki erilaisista skenaarioista. Esimerkiksi Jaakko, jonka oma eläkeikä ei ole ihan vielä täynnä. Se on kertymässä tuossa tänä vuonna lokakuun puolivälissä täyttyy. Ja hän nyt miettii, mitä sitten voisi tehdä, niin Jaakkohan voisi ottaa oven maksuun heti, koska on täyttänyt jo sen 61 vuotta. Ja sen lisäksi hän voi työskennellä tai nostaa työttömyysetuutta tai sitten varhennettua kansaneläkkeen vanhuuseläkettä myös. Työttömyysetuuteen ei tuo ove vaikuta, ainakaan tällä hetkellä. Ja sitten kun se oma alin eläkeikä on täyttynyt, niin sitten pitää hakea se työeläke täytenä maksuun, jos haluaa. Tai voi myös jatkaa sillä osittaisella eläkkeellä ja palkkatulolla pidempään, jos niin toivoo. Mutta silloin sitä työttömyysetuutta ei voi sitten enää saada. Sitten siitä alimmasta eläkeiästä esimerkki Maija. Hänen alin eläkeikä on täyttynyt jo ja seuraavan kuun alusta sitten hän hakee eläkettä. Ja kun hän ei ole vielä 65 vuotta, eli se kansaneläkepuolen eläkeikä ei ole vielä täynnä, niin sitten hän voi hakea sitä varhennettuna heti silloin eka 7. alkaen tai sitten varhentamattomana vasta silloin 65-vuotiaana. Hän voi sen itse päättää, miten toimii.
Sitten vielä lykkäyskorotuksesta esimerkki. Jari, 59 syntynyt henkilö. Hänen oma vanhuuseläkeikä olisi ollut jo jokunen aika sitten täynnä, jossa pari vuotta sitten. Mutta Jari ei ole koskaan hakenut eläkettä ja on edelleen työelämässä mukana. No, mutta nyt hän päättää jäädä eläkkeelle ja hakee eka 8 alkaen sitten eläkkeen ja saakin lykkäyskorotusta 2 vuodelta. Ja aika pitkä aika. Ja aikamoinen lisäys tuohon kuukausittaiseen eläkkeeseen hänelle tulee, kun lykkäsi näin pitkään tätä eläkettä. Jari olisi voinut tehdä myös niin, että ottaa sen eläkkeensä maksuun silloin alimmassa eläkeiässä ja jatkaa sen ohella työskentelyä. Sekin olisi ollut ihan mahdollista. Mutta silloin olisi jäänyt tämä lykkäyskorotus saamatta. Mennään muutama sana sitten vielä tuonne työkyvyttömyyseläkkeeseen. Eli siellä on kansaneläkepuolella ja työeläkepuolella pikkasen eri kriteeristöt näissä asioissa ja sen takia joillekin tulee vähän tiettyjä haasteita sitten tämän työkyvyttömyyseläkkeen takia, koska ne kriteerit on erilaiset. Kansaneläkepuolella on mahdollista saada vain täyttä työkyvyttömyyseläkettä tai sitten määräaikaista kuntoutustukea. Kuntoutustuki on sama kuin työkyvyttömyyseläke, mutta se on määräaikainen muoto siitä. Aina ennen kuin myönnetään kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä, niin tutkitaan Kelassa se, että olisiko mahdollista ammatillisella kuntoutuksella vaikuttaa siihen työkykyyn. Eli työkokeilua tai muuta vastaavaa sitten tarjotaan, jos se on mahdollista ja jos siihen asiakas on kiinnostunut semmoitteista. Alle 60 kohdalla kriteerinä on yleinen työkyvyttömyys. Eli verrataan sitä työkykyä mihin tahansa työhön, ei pelkästään siihen omaan työhön. Ja sitten jos on yli 60 vuotta ja on 10 vuotta työhistoriaa, niin silloin kriteeristö on tämmöinen ammatillinen työkyvyttömyys. Ja tarkoittaa sitä, että silloin verrataan sitä työkykyä siihen omaan työhön, mitä on viimeisimmäksi tehnyt tai pääasiallisesti tehnyt. Kansaneläkepuolella ei tarvita semmoista eläketapahtumaa, eli äkillistä sairastumista. Tämä nyt liittyy erityisesti niihin ihmisiin, heillä on ollut joku sairaus lapsesta asti, ja sitten se on pahentunut tai vaikeutunut. Niin liittyy siihen oikeastaan. Siellä on myös mahdollista saada tämmöistä KEL 12.4 pykälän mukaista eläkettä, jos on pysyvästi sokea tai liikuntakyvytön, niin se on silloin mahdollinen saada sieltä Kelan puolelta tällä kriteerillä. Mutta työeläkelain puolella sitten voi saada osaeläkkeenä. Sitä ei Kelan puolella ole ollenkaan. Siellä on myös tämä kuntoutustuki, mahdollisuus ja ammatillinen kuntoutus. Se, että kumman ammatillisen kuntoutuksen kukin kuuluu, niin riippuu siitä, että onko ollut työelämässä mukana. Jos on tiivit yhteydet työelämään, niin sitten kuuluu työeläkejärjestelmän ammatilliseen kuntoutukseen. Eli esimerkiksi Kevan ammatilliseen kuntoutukseen. Myös työeläkepuolella alle 60 kohdalla kriteeristö on tämä yleinen työkyvyttömyys ja yli 60 kohdalla sitten ammatillinen työkyvyttömyys. Ja siellä pitää olla tuommoinen eläketapahtuma tapahtunut, eli joku sairastumistilanne tai pysyvässä sairaudessa joku heikentynyt, niin kuin, että se pysyvä sairaus on vaikeutunut tai muuta. Niin semmoinen pitää olla selvästi esitettävissä. Työeläkejärjestelmän puolella on myös tämmöinen työuraeläkemahdollisuus, mikä tarkoittaa sitä, että sen voi saada silloin, kun on 38 vuotta työhistoriaa, on raskas työ ja toimintakyky on alentunut, mutta sen toimintakyvyn aleneman ei tarvitse olla yhtä raju kuin työkyvyttömyyseläkkeessä on. Tämä työuraeläke tuli silloin valikoimaan, kun tehtiin viimeksi semmoista isompaa eläkeuudistusta ja esimerkiksi palomiesten eläkeikä nousi tosi merkittävästi. Ja silloin todettiin, että voisi olla tarve tämmöiselle työuraeläkkeelle, mikä sitten esimerkiksi heitä auttaa siinä vaiheessa, jos se toimintakyky ei enää sitten riitä niihin palomiehen hommiin. Tässä on esimerkki Pertistä,
joka on laitoshoitaja alle 60-vuotiaana. Ja hänellä on pitkä ura laitoshoitajana, ollut jossain sairaalan pesulassa esimerkiksi töissä ja raskaita asioita joutunut nostelemaan siellä esimerkiksi pesulassa lakanisäkkiä tai muuta vastaavaa. Hänellä on nivelreuma ja se pahenee ja päivärahat on käytetty loppuun. Sitten Pertti hakee sitä työkyvyttömyyseläkettä, mutta eläkelaitokset käyttävät tätä yleisen työkyvyttömyyden kriteeristöä ja päättyvät siihen lopputulokseen, että työkyvyttömyyseläkettä ei myönnetä, koska hänellä on mahdollisuus sitten jotain kevyempää työtä tehdä. vuotias Pertti, ihan sama tausta ja sama tilanne, sama sairaus, sama ammatti. Ja sitten tutkitaankin tätä työkykyä ammatillisen työkyvyttömyyden kriteerein ja päädytään eri lopputulokseen. Eli silloin eläkelaitokset toteaa, että tällä sairaudella ei pysty enää tekemään tuota työtä ja ammatillista kuntoutusta ei yli 60-vuotiaille yleensä tarjota, niin silloin hän sitten sen työkyvyttömyyseläkkeen saakin. Tämä ikäraja on aika epäreilu monen kohdalla. Saattaa olla juurikin niin, että on ihan vastaava tilanne, sama työ ja sama sairaus, yhtä vaikea sairaus, mutta se lopputulos onkin eri ja ikäeroa on se muutama vuosi. Ja se johtuu sitä iästä sitten se erillinen lopputulos. Usein tuntuu epäreilulta tämä tilanne, mutta näin se tällä hetkellä laissa on. Maarit työkyvyttömyyseläkkeestä esimerkki. Maarit on nyt sitten 57-vuotias opettaja, joka on saanut osatyökyvyttömyyseläkepäätöksen, mutta Kela on hylännyt sen. Ja tilanne johtuu siitä, että Kela katsoo, että sen Maaritin työkyky on osittainen ja osittain työkyvytön, ja hän pystyisi sitten tekemään joku sen tunnin kuitenkin työtä viikossa. Ja sen takia sitten saa pelkästään sitä osatyökyvyttömyyseläkettä, mikä ei sinänsä välttämättä riitä menoihin tai oikeastaan välttämättä vuokraankaan, riippuu vähän miten asuu. Ja kansaneläkettä hän ei voi saada, kun sitä osittaista työkyvyttömyyseläkettä ei sillä Kelan puolella ole ollenkaan. Maarit voi hakea työttömyysetuutta siihen toisen puolikkaaseen, jos ne kriteerit täyttyy, tai sitten tehdä työtä tulorajan asti. Tosiaan työkyvyttömyyseläkkeissä on kaikissa aina tuloraja. Se riippuu siitä edeltävästä palkkatasosta, että mikä se on se tuloraja. Mutta tulorajaa ei voi ylittää työkyvyttömyyseläkkeellä. Tai sitten jos ylittää, niin siltä kuukaudelta ei sitten eläkettä makseta. Eläkkeiden hakemisesta. Tosiaan työeläke.fi-palvelu on se paikka, josta kannattaa lähteä liikkeelle. Sieltä löytyy se oma työeläkelaitos ja hakea voi joko Kelan kautta tai sitten sieltä työeläkelaitoksen kautta samalla hakemuksella. Jos tietää sen, että voi saada Kelan eläkettä, niin sitten kannattaa laittaa, tai epäilee, että voisi saada, niin kannattaa laittaa sitten hakemukseen rastit molempiin kohtiin. Haen työeläkettä ja haen kansaneläkettä. Niin se hakemus menee sähköisesti sekä Kelan että työeläkelaitokseen. Ja sieltä molemmista paikoista saa sitten päätöksen erikseen. Ensin työeläkelaitoksesta ja sen jälkeen sitten Kelasta. TK-eläkkeisiin eli työkyvyttömyyseläkkeisiin tarvitaan B-lääkärin lausunto mukaan. Se on tarpeen. Hakuaika on noin muutama viikko, 2 kuukautta. Kovin paljon etukäteen ei kansi hakea, koska varsinkin se työeläkelaitos tarvitsee sen viimeisimmän palkkakuitin, jotta ne pystyy sitten huomioimaan kaikki ansiot, koko työuran ajalta olevat ansiot siinä päätöksessä. Ja joskus on nähnyt sitäkin, että työeläkelaitos on antanut hylkäyksen, kun on liian aikaisin haettu tätä vanhuuseläkettä. Sen takia ei kovin kauan etukäteen kanssa hakea.
Ja takautuva hakuaika on maksimissaan se 6 kuukautta tai sitten omasta eläkeiästä alkaen. Mutta varhennetut vaan hakuajasta eteenpäin. Ja sitten vielä muutama sana noista verotusasioista. Tosiaan eläkkeitä ja palkkaa verotetaan eri tavoin, joten sitten siinä vaiheessa, kun on sen eläkepäätöksen saanut sekä Kelasta että työeläkelaitoksesta, niin kannattaa vero.fistä hakea sitten verokorttia eläkettä varten. Ja jos on käynyt niin, että eläkelaitos on ehtinyt maksaa jo ensimmäisen eläkkeen ennen kuin se verokortin sinne joutaa lähettää, niin sen pystyy vielä korjaamaan sen ensimmäisen maksun. Koska jos verokorttia ei ole, niin eläkkeen maksaja joutuu ottaa 40% veroa siitä. Palkastahan se on 60%, jos ei työnantajalle muista lähettää verokorttia, mutta eläkkeessä se on se 40%. Ja sen voi tosiaan korjata sitten jälkikäteen, jos ripeästi toimii. Työeläkekortti tulee työeläkelaitoksesta automaattisesti, kun eläke myönnetään. Jos saa pelkästään Kelan eläkettä, niin Kelasta voi hakea tämmöistä kansaneläkettä saavan korttia, jolla saa sitten ne eläkeläisalennukset. Ja jos vanhuuseläkkeellä tekee työtä, niin siitä kertyneestä, se eläkkeen aikana kertynyt työeläke pitää hakea uudestaan maksuun sitten erillisellä hakemuksella siinä vaiheessa, kun se ylin eläkeikä täyttyy. Kun eläkkeelle menoa suunnittelee, niin kannattaa tosiaan tarkistaa sieltä työeläke.fistä se oma työeläkkeen määrä ja sen jälkeen miettiä sitten että olisi Kelan eläkettä mahdollista saada siihen päälle. Ja näiden lisäksi sitten tutkia verottajan sivulta, että mikä se oma nettoeläke tulisi olemaan. Ja sitten kun on tiedossa nämä eläkkeet tai niiden arvioitu määrä, niin voi myös Kelan sivulla tutkia, että olisiko mahdollista saada eläkkeensaajan asumistukea. Siellä on ihan näppärä tämmöinen laskin sitä varten, että voi arvioida oikeuttaan saada eläkkeensaajan asumistukea. Ja hoitotuki on myöskin sellainen etuus, mikä ei välttämättä heti ole ajankohtaista, mutta se on myöskin kaikista vähiten haettu etuus siihen verrattuna, että kuinka moni sitä voisi saada. Sen takia aina yritän pitää siitä meteliä. Eli hoitotukea voi hakea silloin, kun toimintakyky on alentunut ja tarvitsee apua arjessa. Esimerkiksi asiointipalvelua tai kauppakassipalvelua tai muuta siivousapua. Niin niiden perusteella voi sitten hoitotukea hakea. Kansaneläkkeen lapsikorotus tarkoittaa sitä, että jos on alle 16-vuotias lapsi huollettavana, niin sitä voi saada. Se pitää erikseen hakea, se ei tule mitenkään automaattisesti. Joskus sieltä ohjaava työntekijä huomaa sitä, pyytää sitä hakemusta, mutta ei aina. Toimeentulotuki, siihen liittyvä laskin on myöskin Kelan sivulla. Se on toki joko pitkä ja monimutkainen, mutta jos tuntuu siltä, että sitä voi hakea, niin kannattaa tarkistaa sillä laskimella ensin, että olisiko siihen mahdollisuutta. Maksukattojahan meidän maassa on 3 erilaista. Ehkä on teillekin tuttuja, on se matkakatto, eli kun lääkäriin menee esimerkiksi taksilla tai omallakin autolla, niin niistä voi hakea matkakorvauksia. Sitten on lääkekatto ja sitten on tämä julkisten terveydenhuoltomenojen maksukatto. Lääkekattoa ja matkakattoa valvoo Kela, eli kun se matkakatto täyttyy, niin siellä tulee automaattisesti sellainen viesti, että nyt on matkakatto täyttynyt. Mutta tämä julkisen terveydenhuoltomenojen maksukatto, niin vähän hyvinvointialueista riippuen sitä ei välttämättä seuraa kukaan muu kuin ihminen itse. Eli terveyskeskuslääkärin maksut sun muut kerrottavat sitä kattoa, ja sitten kun se on täynnä, se on noin 700 € vuodessa, niin sen jälkeen sitten niitä kuluja ei pitäisi mennä. Sitä kannattaa tosiaan seurata kalenterivuosittain, ja sitten kun se rupeaa täyttymään, tai jos täyttyy, niin ottaa sitten tuonne hyvinvointialueen laskutukseen yhteyttä ja selvitellä, että mitä se tehdään.
Ei varsinaisesti liity eläkkeisiin tämä muutosturvaraha, mutta koska ajat on vähän tuulisia, niin nostin sen tähän esiin siitä huolimatta. Muutosturvarahaa voi saada silloin, kun on yli 55-vuotias ihminen, joka on irtisanottu tuotannollisista tai taloudellisista syistä ja on vähintään 5 vuotta ollut samalla työnantajalle ja on ilmoittanut työttömäksi työnhakijaksi. Niin silloin kannattaa muistaa, että tämä muutosturvaraha on mahdollinen hakea. Se ei vaikuta muihin etuuksiin, esimerkiksi asumistukeen. Toimeentulotukeen vaikuttaa kyllä. Puhutaan vähän noista palveluista. Tosiaan terveydenhuollon puolelta työterveys päättyy, hyvinvointialueen asiakkuus alkaa siinä vaiheessa, kun eläke alkaa. Monet meidän asiakkaista on huomannut, että on ihan hyvä idea mennä vikalle niin vielä yhden kerran sinne työterveyslääkärille ja pyytää häneltä semmoista koontia tai viimeisintä kirjausta sinne kantaan. Varsinkin jos on semmoisia seurattavia asioita, mitä säännöllisesti on lääkärissä seurattu, niin se helpottaa sitten se uuden lääkärin haltuunottoa, että siellä on semmoinen yksittäinen kirjaus, missä on kaikki asiat tiivistetysti sitten. Niin kannattaa vielä pyörähtää siellä työterveyslääkärillä ja pyytää semmoista. Helpottaa sitten uuden lääkärin aloittamista. Joillakin hyvinvointialueilla on olemassa tämmöinen ikääntyneen eli yli 65-vuotiaan terveystarkastusmahdollisuus saada kerran vuodessa. Esimerkiksi kuulin, että Pohjois-Savon hyvinvointialueella on ihan tehty sopimus ja päätös siitä, että yli 65 pääsee kerran vuodessa peruslabroihin, jossa otetaan kolesterolia ja tämmöisiä perusveriarvoja ihan vain soittamalla sinne oman tiimin hoitajalle. Nyt en tiedä, miten teidän hyvinvointialueella on sovittu nämä asiat, mutta tosiaan se on yksi mahdollisuus, mitä kannattaa käyttää, jos semmoinen hyvinvointialueella on. Se ei ole lakisääteinen, joten sitä ei välttämättä ihan joka paikasta löydy. Sosiaalipalvelut myös hyvinvointialueen puolella, niitähän löytyy jos jonkinlaista. Ja useasti ne on ehkä vähän hankalasti haltuun otettavissa, jos niitä rupeaa yhtäkkiä perkaamaan, että millaista apua sieltä voisi nyt löytää. Mutta sosiaalipalvelujen puolella on käytössä tämmöinen palvelutarpeen arvio, mikä tarkoittaa sitä, että työntekijä ottaa yhteyttä asiakkaaseen ja selvittää, että mikä sen asiakkaan elämäntilanne ja tarpeet on, ja pohtii, että mitä eri asioita sitten hän voisi saada hyvinvointialueelta, ja mihin hänellä voisi olla oikeus ja mitä hän voisi tarvita. Ja jos tuntuu siltä, että ei oikein tiedä, mistä aloittaa sosiaalipalvelujen suhteen, niin semmoista arviota voi aina pyytää tekemään. Yksi asia vielä näistä palveluasioista, nimittäin tämä huoli-ilmoitus. Onko se tuttu asia teille? Oletteko joskus kuullut tästä tai tehnyt jopa semmoisia? Tämän kuukauden alusta tuli uusi kokeilu voimaan, eli astui voimaan tämä sääntö siitä, että yli 65-vuotiaat pääsee tiettyille yksityisille lääkäriasemille samalla hinnalla, millä pääsisi tuonne julkiselle puolelle. Tosiaan pari päivää vasta käytössä, 27 vuoden loppuun tämä kokeilu näillä näkymin kestää. Ja 2 kertaa tämän vuoden aikana ja seuraavina vuosina sitten korkeintaan 3 kertaa vuodessa. Ja Kelan sivulla on eka 9. avattu semmoinen hakupalvelu, mistä näkee, että mitkä kaikki lääkäriasemat on mukana siinä kokeilussa. Koska kaikki lääkärit ei ole mukana. Siihen ei sisälly erikoislääkärikäynnit tai terveystarkastukset. Esimerkiksi ajokorttitarkastukset ei sisälly tähän kokeiluun. Ja tuon lääkärikäynnin lisäksi siellä on sitten erillinen hinnasto tietyille labratutkimuksille, mitä voi sitten myöskin tehdä sitten tämän kokeilun puitteissa. Mutta ne maksaa, toisin kuin sitten julkisella puolella ei eri kokeet maksa.
On ollut myöskin puhetta tämmöisestä lääkekorvausten muutoskokeilusta. Tällä hetkellähän se suuri 700 € lääkekorvausten omavastuu alkaa kertoa sieltä heti alkuvuodesta alkaen. Ja se saattaa johtaa pienituloisille ihmisille tosi hankalia tilanteita, jos on kalliita lääkkeitä, jotka pitää kerralla maksaa heti tammikuun alussa. On ollut puhetta siitä, että tehtäisiin tämmöinen kokeilu, jolla tämän lääkekaton voisi maksaa tasaisemmin kalenterivuoden aikana. Ja huhut kertoo, että sen pitäisi alkaa tänä syksynä, mutta siitä ei ole vielä tullut mitään semmoista rautalankaohjetta tai mallia tai mitään tietoa, että miten se käytännössä tapahtuu ja milloin se sitten astuu voimaan. Joten jäämme seuraamaan sitä, että mitä tälle tehdään. Itse toivon, että se toteutuu, koska tilanne on tosiaan se, että kaikki ei välttämättä voi silloin alkuvuodesta niitä lääkkeitä kerralla maksaa. Ja sitten toimeentulotukea pitäisi hakea ja sekin voi sitten lisätä sitä byrokratiaa ja työtä ihmisille, että niitä hoksaa hakea. Tässä on vielä nuo yhteystiedot tuonne Kymenlaakson ja Etelä-Karjalan hyvinvointialueelle, mistä sitten saa lisää tietoja näistä asioista. Muutama tämmöinen byrokratiavinkki vielä, nimittäin 2 asiakirjaa, mitkä olisi hyvä mun mielestä kaikilla aikuisilla olla tehtynä: edunvalvontavaltakirja ja hoitotahto. Tosiaan ne on asiakirjoja, jotka helpottaa sitten omaisen taakkaa, jos jotain käy, ja myös varmistaa sen, että ihmisen omat toiveet toteutuu mahdollisimman hyvin. Jos esimerkiksi sairastuu niin, että ei pysty hoitamaan asioitaan. Edunvalvontavaltakirja tarkoittaa sitä, että etukäteen ihminen määrää, kuka hoitaa taloudellisia asioita ja millä tavalla. Se astuu voimaan vasta sitten, jos jotain käy. Sen voi tehdä itse. Netissä on ihan hyviä pohjia siihen. Tai sitten esimerkiksi pankissa juristin avustuksella voi tehdä noita edunvalvontavaltakirjoja. Siinä on tietyt juridiset asiat, mitä siinä valtakirjassa pitää olla, joten jos itse sitä alkaa tekemään, niin kannattaa varmistaa, että siellä on oikeat asiat mukana. Esimerkiksi tuolta suomi.fistä löytyy sitä tietoa. Hoitotahto on toinen asia, mikä kannattaa olla tehtynä, vaikka olisikin vielä kaikki asiat ihan hyvin ja ihminen terveenä. Lääkärillähän on sitä kuitenkin lopulta kokonaisvastuu siitä hoidosta ja siitä, mitä tehdään. Mutta helpottaa ihmisten omaisia sitten, jos jotain käy, se, että tiedetään, että mikä on se henkilön oma toive. Sitten vielä yksi asia, tämä asumissuunnitelma, joka on usein sellainen juttu, mitä ihmiset ei oikein tykkäisi ajatella. Silloin kun asiat on vielä hyvin, niin ei välttämättä halua miettiä sitä, mikä on monelle kuitenkin todellisuutta. Eli se, että sitten kun ikää tulee lisää, niin jossain vaiheessa toimintakyky useimmilla lähtee muuttumaan. Ja tässä onkin tämmöinen taulukko siitä. Ja ajatus tosiaan on se, että tarve tehdä muutoksia todennäköisemmin ikääntyessä lisääntyy samaa tahtia kuin sitten toimintakyky laskee. Mutta on myös todettu se, että se halukkuus toimia ja tehdä muutoksia jossain kohtaa notkahtaa. Tarkoittaa sitä, että se aikaikkuna niille muutoksille on rajallinen. Ja se on Vanhustyön keskusliitossa tuo kuva napattu. Tämä ei tarkoita sitä, että pitäisi heti alkaa muuttamaan tai remontoimaan asuntoa, vaan lähinnä sitä, että kannattaa etukäteen miettiä ja pohtia ja suunnitella silloin, kun toimintakyky on vielä hyvä. Esimerkiksi se, että jos asuu vaikka kerrostalossa, missä on ainut kylpyhuone yläkerrassa,
niin on hyvä miettiä etukäteen jo ehkä 10 vuotta etukäteen, että kannattaako tai pitäisikö siihen remonttiin taloudellisesti valmistautua, onko se ylipäätään mahdollista remontoida se vessa tänne alakertaan ja kaikkia tämmöisiä asioita kannattaa pohtia. Ja myös sitä, että mitä realistisia mahdollisuuksia on esimerkiksi muuttaa siinä vaiheessa, jos se toimintakyky laskee merkittävästi. Koska asunnon vaihto vie tosiaan aikaa, varsinkin tuolla pienemmissä kunnissa. Tai sitten jos puoliso tai perhe on ihan erimielisiä siitä, että mitä tehdään, niin sekin keskustelu on sellainen, että sitten kun on aikaa, niin se kannattaa käydä mieluummin. Silloin ei tarvitse tehdä sitten semmoisia paniikkiratkaisuja, joihin ei ole valmistautunut, jotka on ikäviä ja epämieluisia, jos sitä pohdintaa ja suunnitelmaa on tehty jo etukäteen silloin, kun on vielä hyvissä voimissa. Sen ei tarvitse olla mikään paperille kirjattu suunnitelma, vaan lähinnä semmoinen niin kuin oma mielen sisäinen prosessi siitä, että miten asumisen esimerkiksi järjestää, jos se toimintakyky laskee. Sitten mennään vähän positiivisimpiin ajatuksiin, hyvinvointiin eläkkeellä. Monet meidän ihmisistä, jotka ovat mukana tässä meidän hankkeen toiminnossa, niin on todennut, että heillä oli kyllä hyvät ajatukset sitten työssä ollessa vielä sille, että tokihan niitä työkaverita näkee ja käy kahvilla ja kutsuu kylään sun muuta, mutta monet totesivat kuitenkin, että sitten kun eläkkeelle jäi, niin ne työkaverit jäi sinne työpaikalle. Joten on ihan hyvä idea jo vähän kasvattaa se turvaverkkoa ja kaveripiiriä, ystäväpiiriä ennen eläkkeelle jäämistä sinne työelämän ulkopuolelle. Talouden suunnittelu etukäteen todellakin kannattaa, eli ihan paperilla ja kynällä laskea sitä omaa työeläkettä ja kansaneläkettä, mahdollisia muita etuuksia ja veron vaikutusta ja pohtia sitä, että tarvitseeko tehdä jotain muutoksia siihen oman talouden hoitoon ja minkä verran sitä nettotuloa sitten eläkkeellä lopulta tuleekaan. Se voi aika monella yllättää, että kuinka paljon se laskee. Parisuhteen muutokset. Toki monella voi olla sellainen tilanne, että toinen jää eläkkeelle ja toinen on vielä työelämässä. Siinä on vähän erilaiset elämäntilanteet. Tai sitten voi olla puolisoilla kovin erilaiset näkemykset siitä, että mitä eläkkeellä aikoo oikein tehdä. Toinen haluaa olla mökillä ja toinen matkustaa. Voi myös olla niin, että jos sitä puolisoa näkee siinä kotona koko ajan pöyräämässä, niin sekin voi ehkä välillä aiheuttaa ärtymystä, tai sitten ei. Mutta varmaa on se, että eläkkeelle jääminen vaikuttaa myös parisuhteeseen jollakin tavalla, ja kannattaa antaa itselleen aikaa ja suhtautua siihen lempeydellä, ja myös keskustella tietenkin asiasta. Kotikooma on sellainen sana, joka nousi oikeastaan tuon koronan myötä esille. Se on ajatus siitä, että jos jämähtää sinne kotiin, niin mitä pidempään siellä on, sitä vaikeampi sieltä on lähteä liikkeelle. Sen takia kannattaa pitää itsensä aktiivisena myös eläkkeellä. Etsiä semmoista merkityksellistä tekemistä, mikä se sitten itselle onkin. Eli kajukortti.fi-sivulta näkee, että miten sitä teidän kunnassa haetaan ja sitä kautta voi sitten alennuksia tai jopa maksuttomia lippuja löytää. Onko teille tuttu tämä Mieli ry:n mielenterveyden käsikin? Onko joku kuullut tästä käsimallista? No, mä voin kertoa sen lyhyesti, eli se on sellainen tiivistys siitä, että mistä osa-alueista ihmisten hyvinvointi koostuu. Ja siihen liittyy tämmöinen käsijuliste ja käsimalli. Ajatus on se, että tätä voi käyttää niin kuin ennaltaehkäisevästi sen suhteen, että miettii, että miten nämä eri osa-alueet omassa elämässä tällä hetkellä toteutuu ja keskittyy niihin. Tai sitä voi käyttää sillä tavalla niin kuin
jälkikäteen, että jos tuntuu, että on nyt vähän hankalaa aikaa ja kaikki tuntuu harmaalta ja nihkeältä ja missään ei ole oikein mieltä, niin voi tämän käsimallin kautta lähteä palastelemaan sitä, että onko mulla nämä kaikki osa-alueet hallussa ja onko joku niistä sellainen, mihin pitäisi keskittyä. Ja sitä kautta ehkä löytää semmoista perushyvinvointia itselleen. Ja sitten jos ei se auta, niin sitten ehkä lähteä hakemaan muutakin apua, kun ne peruspalikat on sitten hallussa. Tässä käsimallissa tämä peukalo tarkoittaa lepoa ja unta. Se on kaiken hyvinvoinnin perusta. Ja vähän niin kuin kädessäkin käsi ei toimi oikein hyvin ilman peukaloa. Kaikessa käden toiminnassa ja peukaloa tarvitsee. Tuo Pirkko Lahti, joka on tämmöinen tosi tunnettu psykologi Suomessa, sanoi yhdessä meidän tilaisuudessa se, että jos hän yhden vinkin antaisi uudelle eläkeläiselle, niin se on se, että pidä huolta siitä, että uni on kunnossa. Se on tosi tärkeä asia. Toinen kohta on tuo etusormi, ja sehän tarkoittaa tässä mallissa ravintoa ja ruokaa. Ja nyt tässä ei tarkoita semmoista laihduttamisruokaa tai jotain porkkananpupelusta, vaan sitä, että ihmisen pitää saada myös ruoasta nautintoa ja iloa, ja sen pitää olla semmoista ruokaa, että ihminen sen avulla jaksaa tehdä eri asioita. Keskisormi, sosiaalisuus. Eläkkeelle siirtyessä hyvä keskittyä siihen, että löytyy niitä eläkeläisystäviä ja ihmisiä siihen eläkkeellä oloarkeen. Tekemistä kannattaa tietoisesti etsiä. Kukaan ei tule kotoa hakemaan mihinkään, vaan kannustan siihen, että lähtee liikkeelle eri paikkoihin. Nimetön viittaa tässä mallissa liikkumiseen ja liikuntaan. Ei edelleenkään myöskään tässä kohtaa semmoisena niin kuin hikiliikuntana tai itsensä rääkkäämisenä, vaan semmoisena hyvinvointina ja toimintakykyä tukevana liikuntana tuo nimetä. Ja etenkin silloin, kun ikää tulee lisää, niin tuo lihasmassa ja tasapaino ja niiden ylläpitäminen on tosi tärkeää. Ja myös niin kuin tiedetään, niin naisilla vaihdevuodet vaikuttaa siihen lihasmassan pysyvyyteen, että sitä kannattaa sitä lihasjumppaa myöskin harjoittaa. Ja vielä sitten pikkurillin verran luovuutta ja tekemisen iloa. Oli se sitten johonkin teatteriesityksen osallistumista tai vaikka neulomista kotona, niin luovuus on myös tärkeä osa ihmisten kokonaishyvinvointia. Ja vielä muutama slaidi näistä siirtymävaiheista. Tosiaan eläkkeelle siirtyminen on semmoinen yksi murrosvaihe. Muitahan voisi olla vaikka se, kun joskus nuorena aikuisena on lähtenyt kotoa tai saanut lapsia tai kokenut avioeron, lapset on muuttunut pois kotoa, on jäänyt ehkä työttömäksi, niin nämä kaikki on saman vastaavia murrosvaiheita ja sitten se eläkkeelle jääminen myös. Silloin moni asia tapahtuu yhtä aikaa. Se sosiaalinen muutos, taloudellinen muutos, joillakin toimintakyvyn muutos samojen kuukausien aikana. Niin ei ihmekään, että silloin kannattaa pysähtyä tai monet joutuvat vähän pohtimaan sitä omaa elämää, että millaista elämää haluaa jatkossa elää. Eläkkeen alkaminen on murrosvaihe, jolle kannattaa antaa aikaa. Näin. Muutama sana tästä meidän EKL:stä, eli tosiaan Eläkkeensaajien keskusliitto, yksi Suomen tunnetuimmista eläkeläisjärjestöistä ollaan. Meillä on 2 pilaria tässä meidän toiminnassa. Toinen on harrastetoiminta. Meillä on paikallisyhdistyksiä ympäri Suomen, ja yhdistykset järjestää sitten jäsenille erilaisia kerhoja, karaokea, teatterimatkoja, tansseja, mitä tahansa nämä yhdistyksen jäsenet sitten toivookaan. Tämän lisäksi meillä on valtakunnallista toimintaa, kuten digitukea tai sitten vierailutoimintaa, kulttuurikerhoja, erilaisia mestaruuskilpailuja, jotka on koko Suomen kilpailuja.
ja erilaista koulutusta eri aiheista myöskin. Toinen pilari on tämä meidän edunvalvontavaikuttaminen, johon liittyy tämän eduskuntavaalikauden poliittiset tavoitteet, jotka on tässä listattuna. Ja yritetään vaikuttaa esimerkiksi siihen, että omaishoitajien arvostus ja tuki lisääntyisi, mutta myös se, että nämä 3 erilaista maksukattoa yhdistettäisiin siten, että jokin tietokone seuraisi esimerkiksi sitä julkisen terveydenhuoltomenojen maksukattoa, että se ei jäisi ihmisten itselle seurattavaksi. Koska toki on niin, että ne, jotka on kaikista eniten kipeitä, niin niillähän ne katot täyttyy ja heillä on myöskin ehkä vähiten resursseja sitten seurata sitä, että milloin se katto on täynnä. Ikääntyneiden oikeus kuntoutukseen myös tärkeä asia, mitä pyritään ajamaan. Ja hyvinvointialueiden vanhusasiainvaltuutetut sun muut on myöskin meidän asialistalla. Ja vastaavia asioita myös pyritään vaikuttamaan. Meidän hankkeessa sitten, joka on tämä Kokemusvoiman näkyväksi hanke, niin me tuetaan uusia eläkeläisiä tässä elämän murroksen kynnyksellä. Meillä on 2 tämmöistä slogania, eli eläkkeelle ei tarvitse siirtyä yksin, on toinen, ja toinen, toinen tämä, että eläkkeelle ei tarvitse olla hiljaa. Ja eläkkeelle ei tarvitse siirtyä yksin tarkoittaa sitä, että meillä on erilaisia tapahtumia ja minilomia, jossa sitten tuoret eläkeläiset pääsee keskustelemaan keskenään. Ja eläkkeellä ei tarvitse olla hiljaa, tarkoittaa sitä, että me tehdään podcastia yhdessä meidän osallistujien kanssa, johon pääsee myöskin mukaan, ketä kiinnostaa. Kerron vielä tulevista tapahtumista. Tänä syksynä tosiaan meillä on tulossa 4 webinaaria aiheista taloudellinen valmistautuminen eläkkeelle. Sinne tulee Takuusäätiöstä yksi asiantuntija kertomaan. Ja sitten toinen webinaari aiheessa, että mikä on sopiva määrä itsekkyyttä, tai että olisiko eläkkeellä viimein mahdollista elää juuri itselle sopivaa elämää. Sitten tuolta aivoterveydestä tulee myöskin asiantuntija kertomaan siitä, miten sitä aivoterveyttä voi ylläpitää. Ja sitten vielä yksi webinaari aiheessa seksuaalisuus ja ikääntyminen ja kehollisuus tuossa loppusyksystä. ekl.fi/webinaarit-sivun alalaidasta pääsee liittymään näihin webinaareihin ja sieltä löytyy myöskin ne päivämäärät, milloin ne tapahtuu. Sitten meillä on tämmöisiä minilomatoimintoja. Tämän syksyn ryhmät on jo täynnä, mutta kevät on jo varattu. Ja niin, ilmoittautuminen alkaa tuossa aika pian. Esimerkiksi Anjalassa ja Imatran kylpylässä on tuossa maalis-huhtikuussa tulossa minilomat. Miniloma tarkoittaa sitä, että kokoonnutaan 1 vuorokaudeksi yhteen johonkin kivaan paikkaan syömään hyvää ruokaa ja lepäämään, liikkumaan ja keskustelemaan eri asioista. Ja sen jälkeen sitten tavataan muutaman kerran ehkä pienemmissä porukoissa ja vielä 1 kerran tavataan sitten semmoisessa päätöspäivässä sitten muutaman kuukauden päästä siitä ensimmäisestä tapaamisesta. Ja näiden lisäksi meillä on viestipajatoimintaa, eli tosiaan tehdään yhdessä podcasteja. Meidän ei tarvitse olla hiljaa, voimme pitää ääntä. Podcastit tehdään niistä aiheista, mitä osallistujat haluavat nostaa esille. Ne voi olla oikeastaan ihan mitä tahansa aiheita sitten, ja meillä on mukana siinä kouluttaja, eli ei tarvitse tehdä yksin, eikä tarvitse osata tehdä mitään podcastia vielä, vaan saadaan siihen koulutus, ja tarkoitus on 90. eka etänä keskustella siitä podcastin tekemisestä, ja sitten Imatran kylpylässä marraskuun alussa sitten sekä käsikirjoittaa että nauhoittaa ne jaksot. Ja sen jälkeen sitten pienemmissä porukoissa ehkä vähän vielä sitten viilata näitä jaksoja ennen kuin ne julkaistaan. Semmoisia tulossa tänä syksynä. Ja vielä muutamia avoimia yleisötilaisuuksiakin, ne tarkentuu vielä nuo ajankohdat.
Ja eläketietoiskuja pidetään myös, kuten tämä esitys. Tuossa on vielä meidän yhteystiedot. Minä olen siis Inka Manninen ja työparini Nonna on vastuussa niistä minilomista. Mä hoidan enemmän sitä viestipajapuolen asioita. Kiitos kaikille. Tuossa on vielä meidän palaute QR-koodi. Laitan sen tonne meidän keskusteluun vielä, mutta toivoisin vielä, jos on jotain kysymyksiä ja keskusteluja muita, niin voidaan jatkaa vielä. Laitan tuon nauhoituksen vaan pois. Kiitos kaikille tähän asti.